Sitten mä kerron vähän mentalisaatiosta. Eli mentalisaatio tarkoittaa yksilön kykyä pohtia omaa ja toisen ihmisen näkökulmaa ja kokemusta. Se on kyky pohtia, millaisia erilaisia mielentiloja voi ehkä piiliä se ulospäin näkyvän reagoinnin ja käyttäytymisen takana. Hyvä mentalisaatiokyky auttaa meitä säätelemään omia tunnetiloja ja rauhoittamaan meitä itseään. Se luo joustavuutta ja vakautta ihmissuhteisiin ja edistää hyvää perheen sisäistä kommunikaatiota. Se myös samalla vähentää konfliktien aiheuttamaa stressiä ja traumatisoivaa vaikutusta. Hyvä mentalisaatiokyky auttaa pysähtymään ja miettimään toisen ihmisen perspektiiviä samaan tilanteeseen ja parantaa todennäköisyyttä tulla ymmärretyksi ja ymmärtää toista ihmistä. Mentalisaatio edistää hyvää perheen sisäistä kommunikaatiota ja kykyä säädellä semmoista tervettä etäisyyttä ja läheisyyttä suhteessa toisiin. Mentalisaatiokyky on yhteydessä hyvään vuorovaikutukseen lapsen kanssa, turvalliseen kiintymykseen ja suotuisaan kognitiiviseen ja tunneelämän kehitykseen sekä lapsen omaan mentalisaatiokykyyn. Vaikka varhaisvaiheen vuorovaikutuskokemukset ovat ratkaisevan tärkeitä mentalisaation kehittymisessä, kyky voi myös vahvistua myöhempien hyvien ihmissuhteiden avulla. Mentalisaatiokyvyn avulla voidaan pyrkiä avartamaan kumppaneiden käsitystä toisistaan ja lisäämään ymmärrystä toistensa näkökulmiin. Erityisesti arjen hankalissa tilanteissa on tärkeää, että jaksaa nähdä kumppanin ilmikäyttäytymisen taakse ja miettiä, että mitä hän toi mahtaa kokea jotenkin toimiessa ja reagoidessaan tietyllä tavalla. Ja jo pelkkä yrittäminen voi johtaa siihen merkittävään muutokseen kumppanin asenteessa ja toiminnassa.